Maitoallergian oireita aiheuttavat maidon valkuaisaineet, kuten kaseinit ja heraproteiinit. Jotkut lapset saavat oireita vain kaseiinista, toiset herasta, toiset ovat allergisia kaikille maidon valkuaisaineille. Allergista herkistymistä mittaavat testit, kuten ihopistokokeet ja veren spesifit IgG-vastainen määritykset antavat lisätietoa maitoallergian todennäköisyydestä ja myös ennusteesta. Nykyään käytetään verikokeina niin sanottuja allergeenikomponenttitutkimuksia, jolla voidaan tarkemmin selvittää sitä, millä yksittäisellä maidon valkuaisaineelle eli proteiinille lapsi on herkistynyt. Kaseinille herkistyneet saavat herkemmin oireita ja nämä oireet ovat usein myös voimakkaampia. Jos lapsi on allerginen vain heraproteiineille, hän saattaa sietää maitoa jonkun verran, etenkin voimakkaasti kypsennettynä ruokien seassa. Vaikka allergiatestit ovat hyödyllisiä, maitoallergiaa ei voida todeta pelkästään niiden perusteella, koska osa lapsista sietää maitoa, vaikka vasta-aineet ovatkin koholla, ja toisaalta osa lapsista saa oireita, vaikka testit ovatkin negatiiviset. Tästä syystä maitoallergian diagnoosi perustuu aina terveydenhuollon ammattilaisen ohjauksessa tehtyyn välttämisaltistuskokeeseen. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että ensin maitotuotteita vältetään täydellisesti 1–2 viikon ajan ja samalla pidetään hyvin tarkkaa oirepäiväkirjaa. Jos oireet eivät väisty välttämisjakson aikana, lapsen oireet johtuvat todennäköisesti jostain muusta kuin maitoallergiasta. Jos oireet katoavat välttämisjakson aikana, välttämisvaiheen jälkeen maito palautetaan ruokavalioon valvotusti, eli tehdään niin sanottu valvottu ruoka-altistus. Altistuksen aikaiset oireet seurataan ja kirjataan tarkkaan, ja on tärkeää muistaa, että maidon välttämiseen liittyvä oireiden väheneminen yksinään ei sinällään riitä ruoka-allergian toteamiseksi, vaan diagnoosi varmistuu vasta, kun välttämisen aikana hävinneet oireet palaavat uudestaan altistuksen aikana. Ruoka-allergiassa oireiden ja maidon käytön välillä on selvä ja looginen yhteys. Oireita ilmenee joka kerta, kun maitoa käytetään, ja oireet poistuvat, jos maitoa ei käytä. Lisäksi oireiden voimakkuus riippuu maidon kypsennysasteesta ja nautitusta maitomäärästä, eli mitä isompia määriä käyttää, sitä voimakkaammat ovat oireet. Jos loogista yhteyttä maidon käytön ja oireiden välillä on vaikea havaita, oireiden taustalla ei välttämättä ole allergiaa. Tällöin ruokavalion supistaminen ei yleensä ole tarpeen ja lapsen voinnin helpottamiseksi ja perheen tukemiseksi tarvitaan muita jatkotoimia. On hyvä myös tietää, että ruoka-altistusta ei voida tehdä rintamaidon kautta niin, että imettävä äiti itse välttää ja sitten käyttää maitotuotteita omassa ruokavaliossaan, vaan altistus tehdään antamalla lehmämaitoa suoraan lapselle. Imetystä on hyvä jatkaa lisäruokien ohella. Vaikeasti tulkittavien oireiden selvittelyssä voidaan käyttää myös niin sanottua maidon kaksoissokkoaltistusta. Maitoaltistuksen tavoitteena on tietysti selvittää, onko lapsi allerginen maidolle, mutta altistuksella pyritään saamaan myös tarkempaa tietoa siitä, kuinka suuresta maitomäärästä oireet ilmaantuvat ja ovatko oireet lieviä tai vaikeita. Altistus kertoo myös, tarvitseeko maitoa välttää täydellisesti vai voiko sitä käyttää jonkun verran oireiden sallimissa rajoissa. Täydellinen välttäminen ei siis aina ole tarpeen. Maitoallergiaa epäiltäessä tavoitteena on saada mahdollisimman tarkka diagnoosi mahdollisimman nopeasti, ja tämä onnistuu parhaiten yhteistyössä terveydenhuollon ammattilaisten kanssa. Systemaattisen oirepäiväkirjan pitäminen on välttämätöntä, samoin valvottu maitoaltistus. On tärkeää, että maidon välttämisen tarpeesta päätetään yhdessä neuvolan tai lääkärin kanssa, ja välttämisjakson pituus sovitaan erikseen. Sen ei tulisi kestää yli 2 viikkoa, koska maitoallergiassa oireet häviävät yleensä alle viikossa. On tärkeää muistaa myös, että liian pitkät välttämisjaksot eivät tue lapsen terveyttä ja voivat jopa viivästyttää luontaisen sietokyvyn kehittymistä maidolle. Jos maitoaltistuksessa ei todeta maitoallergiaa, mutta lapsen oireet jatkuvat, on tärkeää, että terveydenhuolto jatkaa perheen tukemista ja ohjaa tarvittaviin jatkotutkimuksiin muiden syiden tunnistamiseksi. Ruoka-allergian hoidossa perhe tarvitsee kokonaisvaltaista tukea ja selkeät jatkosuunnitelmat.
Näistä puhutaan enemmän seuraavalla videolla.